No niin, olisi tarkoitus koeajaa 1270G. En ole nyt yli vuoteen ajokoneet oikeastaan ajanut kuin silloin tällöin. Katsotaan, niin tuleeko tästä yhtään mitään enää. Tukit mä nyt tosta ajoin jo kuidut ja lahot päältä, ettei täällä enää ole kuin sorvit jäljellä, ettei viitti mitään makkaratikkuja ajella tähän videoon. Siitä on nyt jo yli vuosi meni motoa ajamaan ja en oo sit kun jotain satunnaisia kertoi silloin tällä käynyt ajelee sen. Perkele. Ja kyllä se vaan tuntuu tällain pitkä ajan jälkeen taas tuo niin omituiselta ja mut ehkä se tästä tämän päivän aikana taas vähän joltain sitten taas rupeaa näyttämään. Kato, siinä on melkein tullut smiley värimerkistä. Joo, tässä on kärkiohjaus tässä koneessa, mutta mä sitä tuossa kahten kuorman koitin, mutta ei siitä oikein. Ei se nyt vielä ainakaan meikäläisen kättä ei osunut, niin mä sitten vanhaa tyyliä vielä ajelee. Jos sit koittaisi joku... Kyllä se hyvin osuu, se jatko kyllä tuo käteen, että sitä ei voi kieltää, mutta toi niin monet vuodet ajanut täällä vanhaa systeemillä. Sormi osuu aina ihan automaattisesti siihen jatkopuomin nappulaan, ettei se ei siitä oikein tahtonut tullut yhtään mitään. Tässä on tuo, tai tää on pitkällä telillä, että kyllä tuo kuormatila paljon vähemmän se tuolla keinuu ja kallistelee peräs, mitä toi vanha 1210. Että on kyllä tosi iso ero vanhaan nähden, että kyllä toi hyvä toi pitkäteli on tällainen 3 tunnin kokemuksella tuo. Ei ainakaan tähän mennessä ole moittimista. Oli komiaa mettää, mä itte tämä hakkasi ja on kyllä mahtavaa metsää. Jotenkin tuntuu, että tää on paljon hiljaisempi mitä se vanha kone, että nyt siitäkin on niin paljon aikaa nyt taas kun sillä vanhalla koneellakin ajoi, toi siitäkään nyt ihan täyttä varmuutta osaa sanoa. Kyllä tämmöstä sorvii työpäivän aikana, niin kyllä sitä paljon tienvarteen kelkkois, jos sais pelkästään tämmöstä ajaa. Tää tais olla, oisko ollut 3,5 motin puu tämä näistä sorveista tullut. Aika komia kokosta kyllä. Ei ole täällä Satakunnassa päin kauhean yleistä, tai ainakaan meidän työmaille tämmösiä tämän kokoisia mettiä. Kyllä niitä
voi muutama kerran vuodessa vastaan tulla. Mut ei kauhean usein. Lyhkäiset sorvilumpit, semmoset. Ja millain se voi olla näin outo tää nosturi, vaikka jontika moto ajaa, niin liikkeet ja kaikki kuitenkin ihan samat. Kyllä siinä vaan eroo. Eikä näin nyt tietysti en ole se ihmeemmin säädelly nosturiakaan. Varmaan siinäkin osa syy. Sitten kun tähän vielä maanantain tää menee ensimmäiseen huoltoon, niin siellä laitetaan noin paineakut tuohon hyttiin, niin se toi tasoittaa pirusti tätä menemistä vielä, että se on niinku vähän lisäjousitus, aivan järkyttävä hyvä. Jos joku ei ole koskaan ennen sellaista kokeillut, niin kannattaa kyllä ehdottomasti aivan varmaan maksaa itsestä takaisin ne paineakut. Suosittelen. Mikä helvetti siellä? Kaksi kiveä samassa kohdassa. Mä ajattelin, mikä helvetti, kun rupes hyytymään. Ei jontikka hyy. Saatana laho. Ai. Jori jos on tehnyt. Ihan varmaan Jori tehnyt. Ei, kyllä se oli meikäläistäkin. Se on hyvä tälläin välillä, kun pääsee näitä omia jälkiä ajelemaan, niin saa vähän sitä, millaista paskaa tullut tehtyä. Näkee vähän paremmin, missä on parannettavaa. Tietysti varmaan joka asiassakin on parannettavaa. Tässä se näkee ihan konkreettisesti. Luntakin meinaa sataa vähän, mutta ei sen onneksi. Tässä työmaassa se nyt ei meinaa yhtään mitään, kun täällä on sen verran isoja puukasoja, toi ei mene kyllä hukkaan. Laho on jäänyt ajamati. Ehkä ne tuos tulle. Melkein päivällä vielä koittaa paremmin sitä kärkiohjausta, jos se sorme saisi pysymään pois siitä nappulaa. Näkis sit kui hyvä se on. Siit on tehty kyllä jo ilmeisesti parempi
tai paranneltu ohjelma siitä kärkiohjauksesta tuo. En tiedä, koska se mahtaa tulla. Tulla markkinoille, mutta ehkä se jossain vaiheessa tulee. Tässähän on myös tää Timbermaticin kartta ohjelma, mutta meillä ei ole motos tätä vielä. Moto asennettu tätä, että sekin pitäisi asentaa tähän, mutta en mä tiedä onko siitä mitään se ihmeellisempää hyötyä, sit kun meillä on kuitenkin jo Metsäliito ja UPM ja nämä ohjelmat. Et kyllä se nyt tietysti, jos tarvii tukkii pelkästään ajaa tien varteen, niin näkee sit missä sitä eniten on, niin pysynyt saatanasti. Perkele. Alkaako olemaan kuorma täällä? Kyllä sinun vielä. Vielä tarvii mahtuu saada, ettei vajailla itse. Ehkä otetaan yksi kerralla. Mahtaako pysyä? Pysyy. Kyllä vähän tarvii kyllä säädellä. On nyt saatana terävät nuo koneen liikkeet nyt tällä hetkellä. Tulee vähän pehmeämmäksi. Kyllä se tietysti varmaan moni, jos niin joku tätä videoa, jos mä niitä nettiin asti laitan, varmaan on paljon sillä kannalle. Nopeus pois ja kaikkea muuta paskaa, mutta kun ei paremmin osaa, niin tehdään sit vähän huonommin. Lauta kun alkaa nosturista vara loppumaan, alkaa olemaan sen verran korkea kuorma. Kyllä alkaa teli paukkumaan. Kourakin saatana natisee kuin mikäli vanha huora. Kysin nyt jumalalta 30 mottia pakkoa. Vittu, se on korkea kuin synti. Jees, tämmöstä. Tää on tällä selvä tämä kuorma.